erittäin loistavaa päivää kaikille. Eli että heinäkuun toista viikkoa ja lämpötila meillä huitilla on 30 asteessa. Ja lähdettiin tosiaan tänne Tominkas Hossa ahvenen kalastushommiin tänne ja alun perin suunniteltiin, että käydään semmonen 50 lamppea tässä päivän aikana kalastelemassa. Ja kello meillä huitilla tällä hetkellä 3 seottua, niin satsataan tähän ilta- ja yökalastukseen tällä kertaa. Ja ensimmäisenä meillä on semmonen lampi, että hyvin niin matala ja rehevä ja on tieto, että tässä pitäisi ihan hyväkokoista ahventa olla, niin Tomi lähti tuo kellontarenkkalla liikkeelle ja minä lähden tuolla kumivenneellä, niin vejettää vähän uistinta ja heitellään ja hikaattaa siinä sivussa sitten. Niin. Lähdetään kahtomaan, miten päivä lähtöä käynti. No niin, ruvetaan tässä alakupolta aloittelemaan tätä kalastusta. Tämä alaku on tosiaan, niin kuin näkyy, niin hyvinkin tämmöistä heinätöllä aika paljon tässä. Niin tässäkin saattaa ihan hyvin olla jo joku isompi kala. Isompi kala ja Joni tuolla tällä hetkellä vermeitä virittelee tuolla kauempana tällä hetkellä. Ajattelee kamppeita kuntoon. Tässä on lumpekkoa tosiaan jonkin matkaa. Menee tästä tuonne eteenpäin. Tässä kyllä kannattaa jonkin aikaa ihan tässäkin kohdassa heitellä. Ja ensimmäinen uisti, mitä tänään ruppaan käyttämään, niin laitetaan ihan peruslippaa. Kokeillaan lottolipalla aluksi tuommoista tällä kertaa. Mitä laittaa tuommoista värikestä lippaa tämmöiseen tummaan vetteen kokeille aluksi. Niin ruvetaanhan tästä heittelemään. Ei, nyt on kiinni. Olisiko ahve? Ahvehan se on. Päivä ensimmäinen. Eikä ole huono ollenkaan päivän aloittajaiseksi. Lottolippa. Syvälle on ahmussut tämä kala. Tuommoinen on päivän ensimmäinen kala. Ja siitä voi jää ruokakala ottaa mukaan, niin kuin verta vuotta. No niin, heitettäpä tuohon samaan kohtaan. Tuo äsken näytti kyllä poikkeastikin ihan tuosta mättään kunnilta, niin siihen vaan uutta heittoa. En oikein ole sanottu, kuinka paljon vettä tässä on, mutta sen verran ainakin vettä näkyy olevan, että pohja ei tässä kohdassa näe. Kyllä tässä jonkin verran. Katsotaan, tosi ihan tumma vesi ja varmastikin tumma pohja, mutta ehkä se lähtisi veikkailemaan, niin olisikohan tässä ehkä joku metri puoli tuosta vettä. Ei varmaan kauaksi mene. Se ei luultavasti hirveän syvää kuitenkaan ole. Vesi on tällä hetkellä kyllä aivan niinku järkyttävän lämmintä. Ihan niinku siis ihan uskomatonta kyllä nämä V-lämpötilat nyt tähän vuoden aikaan. Aivan järkyttävän lämmintä. No niin, päästiin tähän lammelle ja mä alakuun tämmöstä oikein matalaa lumpeikkoa, niin Tomia pitää heittelemään nyt ja minä menen vähän tuonne väljemmille vesille ja aluksi laittelin tuommoisia lottolippoja tuohon, toinen on punainen ja toinen tuommoinen harmaa enemmän, niin mennään tuohon avaramalle vesialueelle ja ruvetaan sinne vähän heittelemään ja vetelemään ja katsotaan, mikä se on päivän väri. Ja jos näyttää, että siinä enemmän vettä löytyy jostain, niin voidaan vaikka vaakkua kokeilla. Ja jos sitä löytyy enemmän kallaa, niin laitetaan tuo ankkuri pohjaan ja ruvetaan sitten jikkiä heittelemään. Eiköhän me jotta tästä tulla saamaan. Siihen päivässä aikaa olla liikkeellä nyt vielä aluksi, niin tultiin tämmöiselle tummanvetiselle lammelle aluksi. Toivotaan, että tässä kuitenkin jotain syötti vielä olisi.
keskityttää sitten tuossa iltapuolen noihin kirkkaampiin vesistöihin, niin voi sitten ottaa saahki sieltä. Lähdetään näillä suunnitelmilla tähän päivään liikkeelle. Tässä tosiaan kerran aikaisemmin on käyty rannalta kalastamassa, vaan silloin huomattiin, että nuo rannat on niin soiset ja pehmet, että ei oikeastaan monesta kohdasta pysty kalastamaan. Päätettiin tosiaan tälle kerralle, että vetää nämä venneet ja kelluntarenkaat käyttöön, niin saadaan kalastettua tehokkaammin tämä koko lampi tässä. Mikäpä tässä souvelissa, komia keliä. Ei muita mailla eikä halampele, saa ihan rauhassa kalastaa. Joo, nyt on jännä, kun veden lämpötila on melko korkea, että onko se ahven nyt päivällä tuolla lumpeikon seassa vai tällä syvemmällä. Että souvella nyt aluksi näitä lumpeikon laitoja sitä vähän syvempää, ja jos ei mitään ala kuulumaan, niin voidaan sitten lyö tosiaan veneparkkiin ja vaikka heitellä tuonne vähän rannemmaksi, ja se sieltä sitten nappaisi. Tästä lammesta tosiaan 0,5 kilo ahvenia saatu varmuudelle ja vähän päällekin, ja kilo ahven saattoi olla tiukassa, mutta uskoisin ainakin, että semmonen 800 ramman oli ihan hyvin mahdollista. Siellä vapaa nyökkäsinkin, oliko siinä kalaa vai oliko se pohjois. Todennäköisesti ihan niin lumppesia. Niin, ihan hyviä kaloja tästä pitäisi löytyä, tosiaan tämmönen tumma vetinen, niin saattaa olla, että ei niin ranttulampi oo, mitä on kiitos. Mutta katsellaan. Taas on pikkuinen kala kiinni. Hauesta ei tällä hetkellä ole vielä havaintoja. En ole itse asiassa ihan täysin varma, että onko tässä edes haukkia. Olettaisin, että on kerta on tämmönen vesi, mutta sinänsä mietti tässä kohdassakin, missä heitellä tällä hetkellä, niin voisi kuvitella, että hauki tästä tulisi, jos tässä olisi. Se oli pitkä, mä pääsin tähän sekaveri uimman takaisin. Tuolla näköjään molskii kalaa, niin kokeilenpa tuolta heti. Joni tosiaan meni tuonne heti aluksi tuonne vähän kauemmaksi. En tällä hetkellä itse näe, että missä kohdassa se menee. Jos se tulee vähän peremmälle, niin minä keskityn tähän alakupuolisko. Tässä on oikeastaan katohan. Mikä? No nyt on varmaan hauki. Mitä täytyy tulla hauki? Jos on ahven, niin on kyllä iso hauki tämän täytyy olla. Tämä on muuten iso kala. Hauki, iso hauki. Ohe jumalauta. Nyt on fluorokarboni tiukilla tässä kalassa. Tää on kyllä niinku, joo, nyt se meni poikki. Ohe vitsi. Varmaan voi sanoa, että oiskohan ollut. Mitähän sitä veikkasi? Mitä tuosta tuota kallaa näin, niin oiskohan ollut ehkä joku 3-4 kilo hauki. Kohtuu iso. Sille jäänyt kyllä lippa suupielle. No joo, sekin tuli tosiaan nähty, mitä aikaisemmin tuossa puhuttiin, että onko tässä sitä haukkea, niin näkyy ihan, näkyyhän tuota oleva. No niin, ja homma jatkuu tästä tuon hauen jälkeen, niin laitetaan tuommoista pientä keltaista lippaa tällä kertaa. Nyt en kyllä laittanut fluorokarbonipätkää ollenkaan tuohon, että miten se on? Kelaakin se kaasi. Sieltä se oikein. Niin fluorokarbonipätkää en nyt ollenkaan tuohon laittanut. Jopa ruppaan miettimään, että se saattaa tämä ihan, jos miettii, että tässä haukkakin tässä kuitenkin on, niin saatte jopa paremmin kestää tämä ihan kuitu siinä verrattuna tuohon ohuen fluorokarbon, niin kokeillaan. Katohan, kun kävi tuossa ahvin pukkaamassa vieressä. Tämä se saattaa jopa paremmin kestää. Tuossa näkyy oleva kaloja. Toivottavasti isompi hauki ei tarttuva enää uudestaan kiinni. Siinä olisi, jos haavilla olisi tuota kallaa ottanut, niin olisi meikäläisen haavikin kyllä jäänyt jo melko pieneksi tuohon kallalle. Varmaan se 3-4 kilo hauki. Melko ne lampi hauiksi. Ei, nyt on muuta kalaa kiinni. Ensimmäinen kalaa kiinni.
tästä vähän sen kamerallekin näkee. Totta, todennäköisesti mä oon ahven. Tuosta ei osaa sanoa mitään. Ei, kyllähän se pirun hauki oli kuitenkin. Eikö ne hauki? Ei iso. Joo, nyt on tuo lampi tuossa kierretty ja tuossa keskellä lampi pari kertaa oli semmonen hyvä tärppi, niin mennään vähän sinne päin ja laittu siellä heittelemään. Metouistelu ei ole tuottanut nyt ainakaan alakkoon tulosta, niin kokeilla sitä heittelyä tähän väliin. Kokeilla ihan lottulipalla alakkoon heitellä ja katsotaan miten pinnassa se uiti, että pystyykö siihen edes laittamaan mikä. Mitä syvänen vaan. Vielä vähän ammattua. Vähän niemen kovaaksi. No niin, laitettiin ankkuri pohjaan ja ruvetaan heittelemään. Tässä ollaan suurin piirtein 50 metrin päähän rannasta tultu. Niin yllättää heittää tuonne melko lähelle rantoja. Niin ihan hyvän näköistä tuommoista lumpeikkoa ja kortetta tuolla. Niin. Kovastaan sieltä. Kuulisi ainakin haukki olevan, se ei mitään muuta. Nyt on parempi ahve. Jos on ahve, nyt on parempi. Ensimmäinen parempi ahve saatiin tälle päivälle. Ei mikään vielä jättiläinen ole, mutta päivän paras. Ei tämä ole minkä kokoinen loppupeleissä. Semmonen 150 grammaa korkeetta. Lähempä nääkin jopa 100 grammaa. Tuntuu vähän isommalta kuin tuota heinä, niin paljon tuossa on mukana. Laitetaan tämä kaveri vielä kasvamaan. Ei se ollutkaan niin iso, mitä mä kuvittelin. Kato, hyvä ahve nyt. Kato, 150 grammanen ahve. Laitetaan tämä ihan vielä kasvamaan. Pitkä päivä, niin ei ketty tuonne bussiin laittaa vielä. Jos autolla mä lähden käymään, ettei nyt pilalle tuota kalaa. Ihan komiaa. Joo, nyt on tuo alakupätkä tuossa heitelty. Tuossa oli hyvin tosiaan tuommoista suomätäästä tosi paljon. Ja tämä alakupuolisko tässä on tuommoista vähän heinikkoa ja sitten lumpeita jonkin verran tuossa häirikkönä ollut. Ja tosiaan tässä sen verran vettä, niin vois kokeilla vähän tuota jikiä pomputella, niin laitetaan tuommoinen ihan pikkunen keltainen jiki ja sitten on tuommoinen 3 gramman paino, niin kokeillaan tätä seuraavaksi. Hei, nyt on kiinni. Tämä mikä ahve. Vähän paremman kokoinen ahve. Kyllä se jikin vaihto näköjään ja kannatti. Kahti, hyvä kone A. Ei ollenkaan huono. Näköjään tipahti jo vähän liiankin ajoissa. Semmonen parisattaa rammaa, nyt onks kyllä itseään ruoksikin voinut ottaa, mutta nyt se heilahti laajan yli tuonne. Mä heittelin kyllä vähän ehkä turhankin pitkään tuolla äskeisellä jikille, mikä mulla oli. No, hyvä, että tuli vaihe. Katsotaan taas kiinni. Ja samanlaista. Mukavasti tärryyttä.
No ei se kaukana samanlaista ole mitä äsken, että pienempi se on. Pienempi se on, mutta... Ihan hyvä kokoinen ahven kuitenkin. Ei ehkä tätä ei nyt ihan ruuaksi asti oteta. Semmonen perus lampiahvi voisi sanoa. Tuosta samasta kohdasta hän nyt on tullut pari kallaa puuttua. Löytyykö se kalakoon? Uutta heittoa perään. Mukavan tuntunen kyllä tossa. Ja nyt on hauki kiinni. Minkähän koko on? Olisikohan... Jospa tällä kertaa taas iso hauki kyllä. Hemmetti viekki, kun ei sitä perustinta oo ja taas kiinni. No onneksi tämä ei oo niin hirveän kokoinen. Ja näyttäisi, että se on sillä tavalla kiinni, että pitäisi kestää. Kyllä, tuo kestää kyllä. Onhan se äkkiä parin kilon hauki. Otetaan noilla pihteillä tuosta kiinni. Yrittää tuohon alle uija suoraan. No niin, nyt on kiinni. Kaivettaahan pihit ensimmäisenä, se on sen verran kiinni, että ei tota muuten tuohon näytille saa. Tällä kertaa onneksi oli tuolla kiinni, että pystyy käyttämään esillä asti. Tuommonen. Sehän on äkkiä se pari killoa. Komia lampihauki. Se me päästette kyllä nytten takaisin uimaan. Jatkamaan kanssa. Samassa kohdasta tuli tämähin, mitä se aikaisempi iso on, niin ei ole kyllä muutama kymmen metriä eri kohta, niin siitä tuli se toinen iso hauki. Siellä on heti ahven kiinni. Heitin, niin ei kerinyt pohjais laskea tuonne. Katsotaan, minkä kokoinen sitä löytyy. Tää on semmonen reilu 100 grammaa. Enimmät heinät pois tästä. Tuo. Pahimoitte vielä pikkusta. Tässä näitä näyttäisi olevan, kun ruokakallaa haluaisi nimenomaan, niin tuossa on se oikein. Oikein hyvä kokousta siihen. Yritämme saada pikkusen kuitenkin parempaa fileikkallaan. Semmoista pariin saaramma, niin semmoisen voisi harkita otettavaksi. Nyt on kalaa kiinni. Ahvehän tämä ainakin on, mutta onko iso, niin ei vaan ollut. Lämmittää. Sitä samaa koko luokkaa. 150. Kuitenkin. Semmo, laitetaan kasvaa. Joo, tosiaan aikoitu kumivene vuotamaan pikkusen, niin piti lähteä poispäin soutelemaan. Vielä päästetään pois. Kyllä tällä pystyisi vielä kalastamaan ihan hyvin, kun sen kaksiosainen tämä vene, että ei ole yhdestä polttoalista, niin tämä ei silleen tyhjäksi mene ollenkaan, mutta tuota, vähän tympää kalasta, kun tuo painuu vähän tuonne alemmaksi ja vähän huono soutta, kun lähtee koko ajan kiertelemään.
Vähän suunnitelmiin tullaan muutoksia, että joka lammalla nyt ei kehtä käyttää tätä veneitä, että se on koko ajan pumppailemassa. Niin katsotaan vähän miten tuo päivä etenee. Käydään varmaan seuraavaksi semmoisella lammella, minkä pystyt kalastamaan rannalta. Niin. Katsotaan mihin tämä kehkeytyy tästä. Jouduttiin lähtemään tuosta äskeiseltä lammelta vähän suunniteltua aikaisemmin. Jonilla tosiaan tuo kumivene rupesi tuolla vuotamaan. Niin. Peräännyttiin sitten sieltä paikalta. Itse asiassa muutamme ihan hyviä kaloja kuitenkin siitäkin onnistuttiin saamaan. Ja käyttiin tuossa autolla äskettäin syöpäsemässä ja nyt sitten mahat pulloina tultiin seuraavan paikkaan. Niin, tässä tien vieressä ihan lähellä tätä äskeistä lamppaa niin tämmönen hyvin kirkasvetinen kangaslampi. Tähän rantaan tultiin aikaisemmin, tässä ei tosiaan käyty ja oikein niin hienot kirkkaat veet tässä. Ja lähdetään seuraavaksi kopaisemaan, että mitä tämä lampi meille tänään antaa. No niin, rannasta päästy eteenpäin ja tämä vähän vaikuttaa semmoiselle paikalle, että voisi tuota jikiä kokeilla ensimmäisenä ja pyöräytin tuommoisen kultasen rootless fishing tai orasito itse asiassa on niin tuommoisen jikiin paikalle ja olisikohan ehkä 7 ramman pää tässä niin itse asiassa kun tuonne pohjaan tästä kahtelee niin tosiaan kun kirkas vesi on niin tässä ei näe tuota, mutta tässä on varmasti jo joku metri vettä, että vähän semmonen vaikutelma tulee tässä, että ihan reilusti voisi vettä olla. No niin, tuossa rannassa kun äskettäin kalastelin, niin siinä joku kala oli jo seuraillu, että merkki tuli siitä, että kallaa tässä olisi. Hei, meikällä on kalaa kiinni. Vitsi irtosi. Antaa laskettua uudestaan pohjaan. Ja syväällä vieläpä oli. Tämähän antaa hyviä merkkejä heti aluksi. Taas on. No nyt on kiinni. Tämä on ei kun irtos ja pikkunen kala oli kyllä tuo mikä oli kiinni. Ja taas on kiinni. Pientä kalla. Semmonen vähän eri kirkas kala mitä tuota äskeisellä lammella oli. Äsken oli tosiaan tumma vesi, niin se vaikuttaa tuohon kalan väriin jo. Etiin. Tuollainen kirkas ahve. Pitkään ne nyppläsi ennen kuin kiinni tuosta otti. Oletettavasti samaan kokoista on lisää tuossa kerta. Niin paljon tärppejä tuosta oli. Ja vähän samaan tuntuista nykiinne sillä tuntui, mitä tuokin sitten tarttuessa antoi. Siitä on taas kiinni. Vaikuttaa pienelle ahvenelle. Tämä ei kyllä mikään iso ole taaskaan. Tämähän menee samaan koko luokkaan mikä oli äsken. Joni tuolla rannan tuntumassa kun kalastaa, niin sanoi, että seuraava tosiaan pikkusta ahventa vaikka kuinka paljon. Tyylikkään näköinen kyllä tuo vesi, kun on mahdottoman kirkas. Se on vähän eri fiilis olla tämmöselle lammelle, kun tuo vesi on ihan oikeasti tuommoista. Kokeillaan samasta kohdasta, että kyllä katselee joku isompikin pitäisi olla. Kyllähän tämä tällä hetkellä ainakin vaikuttaa, että ruokkaa tässä kallolla pitäisi olla. Pientä ahventa olisi aina. Ja nyt on taas kalaa kiinni. Varmaan samaa koko luokka kuin aikaisemmat. Vähän semmoista pienen tuntus. Aika lailla veljeksi se voi sanoa, että keskenään on tämän lammen kalaa tähän asti ollut. Semmonen
samanlainen pikkunen ahven. Ei ole isoveljiä löytynyt vielä. Tuossa niitä näkyy olevan. Tuossa vähän matalempi tuo ranta ja mahtaa tuosta kun lähtee tipahtamaan tuo reunama, niin siitä mahtuu äskettää ottaa tuo kala kiinni. Tuossa kestää paljon pitempään, että se menee tuonne pohjaan. No niin, tuo lampi oli nopeasti käytössä. Tomi keskustaa vähän haravoa tuolla kellontarenkkailla ja meikäläinen sitten kalasti rannalta pitää, niin semmoista 100-150 rammasta ahventa melkeinpä voipi sanoa, että joka heitillä aina kävi napsimassa, vaan tuota ei se isompaa löydetty. Käyttiin varmaan semmonen puoli lamppia kiertämässä, niin todettiin sitten, että eiköhän ole paras aika siirtyä seuraavalle lammelle, niin tuota eipä siinä, pikkusin tässä otetaan välipallaa ja katsellaan sitten mihin mennään seuraavaksi. No niin, nyt saattiin tämä lampi kalastettu. Tässä nyt itessä ei yhtä kallaa saatu. Yksi tommonen pikkunen tärppi tuossa meikäläisellä oli. Ihan varma veikka, että olisi voinut olla jonkun 100 ramma oleva ahve. Tämä tosiaan erittäin niin kuin tyylikäs paikka. Että okei, tämmönen kirkas kanjoni lampi, mutta tästä ei tosiaan meillä etukäteen ollutkaan tietoa. Niin ihan mukava eli kopa-asemassa tämä. Ja pitää joskus talvella varmaan uudestaan. Täällä mutka kävät tekemässä. Tässä kokeiltiin jikillä enimmäkseen. Joni tässä vähän aikaa sitten veti uistettekin perässä. Ihan mahdottoman syvää. Tässä keskellä oli varmaan 30 metriä, niin yritettiin keskittyä tuohon rantakohtiin. Niissä oli sille hirveän jyrkästi lähti tipahtamaan, mutta niihin kokeiltiin satsata, että olisiko niissä kallaa, että kuitenkin vähän matalemmasta yritettiin. Ahve ei kuitenkaan ihan mahdottoman syvällä normaalisti ole. Seuraava lampi, mihin ollaan nyt menossa, niin onkin sitten vähän tutumpi, että aikaisemminkin siellä ollaan käyty. Niin on semmonen pitkula semmonen suolampi. Ja siellä tosiaan aikaisemmin tuli paljon semmoista ihan ok-kokoista kallaa ahventa, niin lähdetään seuraavaksi sinne päin suuntaan. Nyt tultiin tähän tämmöisen pitkula suolamme luokse, jossa tosiaan aikaisemminkin ollaan käyty ja silloin tosiaan tuli aivan hemmetisti kyllä ahventa, että tosi paljon niin kuin määrällisesti, mutta ei mitään isoja ollut, niin tosiaan vähän lähdetään kahtomaan, että olisiko tässä mitään sen suurempaa ahventa, niin semmoisella ajatuksella lähdetään taas tutkimaan tätä, että ahventa tässä aivan hemmetisti kyllä on, että lähdetään kokeilemaan. Tuossa on ihan tämmönen ruskea jiki mulla tällä hetkellä paikalla. Jaa, se heti kiinni. Ei itse pohjankaan kerennyt mennä, niin heti ensimmäisellä heitolla kalaa kiinni. Tosiaan aika samaan kokoista mitä aikaisemminkin. Joo, se irtosi. Samaan kokoinen mitä aikaisemminkin mitä silloin käytti, niin samaan kokoista kalla. Just tuommoista 100 rammasta suurin piirtein. Ja heti otas kiinni siinä. Irtosi siitä. Pelattaahan vähän siitä. Jatkuvasti kyllä on niinku kalat kiinni. Sieltä taas uutta. Tätä se kalastus on parhaillaan, kun ihan oikeasti on niinku kunnon paikassa, niin sitä kallaa kyllä ihan oikeastikin tulee sitten. Että pientä se tässä vaan on vaan. Toivottavasti, että tällä reissulla nähdään, että päästetekö tosiaan suurempankin kallan kiinni. Viimeksi mitä täällä oltiin, niin se oli tämä alakupää nimenomaan se paikka, missä kaloja oli niin aivan mahdottomasti. Taas on
kiinni. Tässä niinku ei kyllä hirveästi vaadi kyllä tekniikka, että kunhan jiki vaan suurin piirtein tippuu tuonne, niin se on kalaa kiinni. Tuo irtosi tuossa ihan vieressä. Ei ollut taaskaan iso. Vaikuttaa, että ihan samalla tavalla on tätä kallaa kuin silloin aikaisemminkin. Taas kävi kiinni ja taas nyt on kiinni. Irtos. Joo, mennäänpä pikkusen tuonne eteenpäin. Tässä tosiaan ei tarvitse oikeastaan mitään muuta tehdä kuin jikin puottaa tuonne, niin siinä tosiaan kala on kiinni. Niin joskus tämä kalastus voi näinkin helppoa olla. Niin. Nämä tosiaan on niin pieni, että ihan suo siellä lähettää tuonne eteenpäin katsomaan, että olisiko siinä isompaa körmää. Semmonen 100-grammanen ahven taas siinä. Ja ei tosiaan se isompaa työtä tämäkään vaatinut, kun jikin tuosta rannasta puottaa. Niin kopastapa vielä yksi tuosta rannasta, että saadaanko tarttumaan ihan tosiaan tällä tavalla. Lähti kyllä huomaa, että on melkoinen kalakraateri. Pikkusen tuossa heilut, että ei tosiaan aika nopeasti näkyy, että ne kalat tuohon ympärille tullut. Sieltä on kalaa kiinni. Ja semmonen lähellä 100 grammaa. Tämä hikkaa. Syvällinen imaasse. Täällä ei hirveesti ole merkitystä mitä täällä uittaa, että se kyllä kiinni tarttuu. Semmonen kala. Lähettäähän vaan tästä menemään tuonne eteenpäin. Joo, nyt vähän tähän eteenpäin tultu äskeisestä kohdasta. Ei kyllä kovinkaan paljon siirrytty, mutta samalla tavalla tässäkin vaikuttaa kyllä ahventa olevat. Tässä hyökyjä näkyy käyvän, niin katsotaan minkälainen vipiinä täällä käy. Tässä on kyllä ihan hyvä, kun vähän pommuttelua tuossa suolajien kuppessakin vielä tuota jikiä, niin siitä saattaa melko helpolla velillä kalankin tosiaan ottaa ylös. Heitetään vähän tuonne keskemmälle päin. Tässä ei hirveän paljon ole mitään lumpeikkaa kuin tuonne eteenpäin kahta, niin tuo aika tämmöistä kasvittoman näköistä periaatteessa tämä lampi, että rannalla aina siellä täällä joku lumme näkyy olevan. Jännä sinä, että ei, vaikka varmastikin matala lampi tämäkin on, niin ei se enempää kasvillisuutta tässä näyttävy esillä olevan. Joo, se Tomi tosiaan kalasteli jikillä ja kokeillaan nyt tällä lottolipalla, että miten se kalaa tuosta pinnasta ottaa. Kello tosiaan alkaa lähennellä ilta 10, että tässä on semmonen 6-7 tuntia jo keritty kalastella ja tähän mennessä ei vielä mittauksia saatu aikaiseksi. Nyt sillä on kalaa kiinni. Niin toivotaan, että tässä loppureissusta saataisiin joku parempikin kalaa. Vähän isompahi ahven. Tässä näkyy olevan kyllä tämmöstä identtistä tämä ahve, että ei tuota isompaa on vielä meille löytynyt, mitä ollaan tässä muutama reissuja käyty, niin ei talvella eikä kesällä. Mutta ei sitä tiedä, jos vahinko sattuu, niin sillä täällä ollaan, jos täällä yli 1,5 kilon appura löytyisi, niin ihan mahdollista siihen voisi olla. Ruokka on ja kohtu iso tämä lampi kuitenkin, niin 600 metriä, kun tämä oli ainakin pitkä. Pikku se on tuo lämpötila, että se on laskenut päivän mittaan, niin päivällä oli tuo paarmo ja mahoto oli. Ja nyt hävisi paarmat, mutta nyt tuli nuo sääsket sitten tilalle, niin nythän tämä tuntuu olevan. Ihan hyvää stiin. Noin, katoppa se heti rannasta otti sitten seuraava. Jos ahventa haluaa saada niin kuin määrällisesti, niin voipi sanoa, että tämä on niin kuin siihen homman kyllä yksi parhaista paikkoista.
katsotaan, siellä on seuraava. Oi irtosi. Sama koko luokka. Joo, pitäisikö meillä lähteä pikkusen eteenpäin? Käyvän kahtomassa, olisiko tuolla yhtä parempaa körmää tuolla eessäpäin. Tämä kohta on nyt nähty, niin uskota, että noita anhei noita pienempiä on. Muisi käy. Näkyy on kaikista tehokkaan, kun vetelö on uista tuossa rannan tuntumassa. Ei kannattaa kauas heittää. Tuohon vaan lähelle ja tuossa houkuttelua kalat tuohon rantaan ja siinä sitten nappu vaan ylös. Siinä on seuraava taas. Heiltä muuten hauki kiinni. Ensimmäinen hauki tässä lammissa. Just kun puhuin, että liikko haukke. Sieltä se tuli. Ei ole kyllä paljon kiinni. Semmonen kala. Ei ole kyllä iso. Laitetaan takas. No niin, on tässä haukke. Se tuli selväksi. Ei muuta kuin jatketa tähän heittelyyn. No niin tosiaan, meikäläisen vuoro päästä väsyttelemään näitä ahvenneen, niin kokeillaan tosiaan semmoinen muutos tehdä tää homma, että kun joka heitolla on kiinni ja sitä oikeastaan ne isommat kalat ei edes kerkeä tarttu, kun tullaan tää pieniä niin paljon perästä ja kokeillaan vähän isompaa jikiä käyttää paikallaan. Otetaan tuosta tuo vanaha pois ja se on tällä hetkellä 12 rammanen pää. Vähän turhan painava ja kato, että olisikohan mulla tuossa mitään kevyempää tuohon. No tuossa voisi olla pikkusen kevyempi. No joo, 7-rammanen. Laittaa tuonne 7-rammanen pää tuohon, niin se on ihan sopiva. Tällä hetkellä on 12-rammanen, kun äskettä oli niin syvää vesiin. Pyörätetään tuosta 7-rammanen nuppi paikalle ja pikkusen isompi jiki, tämmönen L-mapi särki jiki käytännössä. Tämmönen särkiväritys tässä on, niin tää on pikkusen isompi kuin tuo äskeinen, niin toivottaa ainakin parasta, että tällä pienellä suunnitelma tai taktiikalla niin saataisiin joku isompi kala tarttumaan tuolta kiinni. Varmasti häntä pikkusen tuossa saattaa joku aina tulla, mutta toivottaa, että määrä vähenisi ja pääsis kalastamaan enemmän niitä isojakin tuosta matkan varrella. No niin, kokeillaan ihan aluksi tuossa tiputtaa jikin vaan tuosta suoraan tuohon alle, niin saattaa, katohan on siellä heti kalla. Heti itse näkyy tuossa, kokeillaanpa vielä uudestaan, näkyy, että joku muukin kala tuossa kävi kiinni. Semmonen, joo, kyllä, onhan tuossa kalla. Tälleen se on hyvä varmistaa, että ollaanko sitä kalaa kohdassa, että tiputtaa tuo jikin tuohon ihan viereen. Kahta mitä tapahtuu. Joo, siellä. Joo, kyllä tässä on kalla, niin tästä voi erota tosiaan heittelemään nyt. Nyt on tosiaan vähän erilainen jiki ja vähän isompi koko luokka, niin toivottaa, että sillä olisi jotain merkitystä. Joo, siellä on. Nyt on kiinni. Minkälainen kaliipperi tältä tullut? Se on samanlaista kaliipperiä. Tuossa taas irtosi ihan tuossa rannan tuntumassa. Oota ihan käsittämätöntä, että miten sitä kallaa voi näin paljon olla. Mekkä ei kyllä, vaikka kalalla paljon ollaan kulettu, niin ei niinku tämmöisiä paikkoja, niin voi sanoa, että niitä kyllä ei käytännössä oikein oo. Hei, olisiko nyt paremman tuntuisen? Kyllä vähän isomman tuntuinen kala. Ei, kyllä se on samaa kaliipperiä. Vähän virkkäämpi veli Veikko, niin oli tämä. Samaa kaliipperiä se on edelleenkin. Tuo on tosi ihan kätevä, kun tuo jiki on tässä, niin se on helppo pyörättää irti, kun se ei ole lujasti kolmiharkaukossa kiinni. Siinä mielessä ihan kätevä.
tässä hommassa tuo. Siinä heti itse näkyy taas tuossa alla pyörivän kaloja. Olis melkein kottaa pitänyt isompaa jikkeä vielä ottaa mukaan. No, kyllä se menee näillekin. Ja siinä on muuten kalaa tässä kiinni. Joo. On se kiinni. On se jännä, kun tuntuu aina välillä, että vähän isompi on, vaan ei se... Kyllä se tuokin varmaan samankokoinen kala oli kuin tuo aikaisempi. Samaa kaliberi. Sä äsken tästä puhut, että kylläkään sä luulisi pakostikin tässä olevan sitä isompaa, että ei, eikä ne kaikki tätä silippua voi olla. Tavallaan pääsi se kasvuvaihe ohi, niin jo luulisi, että mitä saattaisi sitten, kun näitä tämän kokoista ahventa pääsisi syömään, niin kasvaa hyvin. Siellä on muuten taas kalaakin. Irtosi taas tuossa. Tuolla jikin koolla ei kyllä tässä ollut merkitystä, vaikka ajatteli, että se vaikuttaisi, mutta samalla tavalla ne ottaa kyllä tähänkin jikkiin. Tuossa ihan hirveä vikeilys käypi. Tuolla on joka suunta menneen ahvenne tuossa kohdassa. Näyttää ne tuon siiman sypin mennessä. Hirveät aallot tulloo perässä. Ja nyt on kalaa kiinni. Miten se näet, että ei oikein pysy? Onko se koukku vähän? Vähän huononlaista. Pyörätetään vähän paremmin. Tässäkin jikissä käynyt niin monet kalat jo kiinni, että ennen tätäkin reissu, että vähän mennyt pehmeä sorttiseksi. Samassa koko luokassa eletään taas. Tämä oli ahmassu pikkusen syvemmälle tuon jikin. Kokeillaan vähän eri kohta. Heittoa. Aikalla on nyt tullut heitettyä tuohon keskikohtaan, missä niitä lumppeita on, niin kokeillaan nyt heittää tuohon rantaviiston suuntaisesti. Onko siellä mitkä eri lähtä kalloa? Aikaisemmin tosiaan haukia ei tästä ole tullutkaan. Joni onnistui saamaan ensimmäisen hauen, mitä tästä on saatu. Sinänsä ihan positiivista, että se haukkeen kyllä on, että aika tärkeä tämmöiselle lammelle kyllä, kun tätä ahventa on niin paljon, niin ettei ihan pääsisi kääpietymään. Tässä kohdassa aikaisemmin olla käyty tämän pitemmälle. Ei olla käytykään. Sano itse talavella kertaalleen, kun käyttiin täällä, niin silloin käyttiin jossain näillä maa. Siellä melkoinen hyökyauto kävi perässä taas, kun ahvinne virtavuoto. Jikissä tosiaan on pyrstökin jo mennyt, vaan mennoa ei hirveästi haetta. Tuo koukku on vähän semmonen siinä ja siinä, että tuo ei enää oikein tuolta esiltä tuu. Niin voitaisiin tässä vaiheessa ihan kyllä vaihtaa jo tuo jikiin. Tästä jikistä nyt ei hirveästi enää jäljelle jäänyt. Pommittaan se tuolta maasta vielä pois. Laitetaan tuota... Tuommoinen, mitä aikaisemminkin tänään tuli käytetty. Tuommoinen ruthless fishingi, tämmönen oranssi ja kultahippo päällä. Niin pikkusen näitä isompia ikejä, mitä mulla tällä kertaa on mukana, niin pyörätetään tuommoinen tuohon paikalle. No niin, nyt jikin vaihdos on tehty ja ei muuta kuin puuta kohden heilautet tänneköön. Ja kokeillaan tätä jikkeä. Tässä en usko, että on merkitystä, että mitä täällä edes nakkelee, mutta se kävi heti ensimmäinen kala kiinni. Hei, mikähän täällä on? Ei, kun se kävi lumppeessa ja kalaa yhtä aikaa kiinni, tuntui vähän isommalle. Ei, samanlaista koko luokka. Vähän paremmin pysynyt kiinni. On se kyllä imaassut syvälle, kun kahto, niin ei siinä hirveästi jikistä enää jäljelle jäänyt. Näläkäsiä kaloja vaikuttaa kyllä olevan. Otetaan vähän eri heittosuuntaa taas. Kopastaa sitten tuonne vähän eteenpäin.
Joo, lähdetään tästä tosiaan seuraavalle lammelle kahtomaan, että mitä se nyt yötä vasten alkaa antamaan. Kello on tosiaan, että olisikohan 10:30 nurkkaa tällä hetkellä suurin piirtein, niin alkaa niin sanotusti olla hyvät syöntiajat tässä käsillä, niin lähdetään seuraavalle lammelle etenemään. No niin, päästiin tuosta pienistä ahvenista eroon ja tultiin vielä tähän yösyömelle, tähän yhdelle lammelle. Nyt ollaan semmonen 1,3 kilometriä kävelty ja tieltä ja tämmöstä komeata männikkökangasta. Ja tosiaan nyt tultiin tämmöiselle lammelle, missä ei koskaan ennen käytykään, niin ihan mielenkiintoinen päästä kopaasemman. Niin nyt otin tänne lammelle tuommoisen koho-ongen, niin kokeillaan maolle, jos ei ole uistimen napata, niin katsotaan miten se alkaa sitten toimia, jos ei muuta konstia keksitä. Ja tosiaan katsotaan tuonne taustalle niin komiasti, joko se aurinko alkaa nousta vai vieläkö se laskoo, niin alkaa tosiaan kello 1 maita, niin kerittää vielä tämä tässä tälle yötä kalastella. Niin katsellaan miten käypi. No niin, nyt tultiin tähän rantaan ja rannasta heti näkee, että on kirkas vesi ja peilityyni, ei tosiaan tuulta edelleenkään tässä ole. Ja tämmönen mukavat rannat, että pystyy ihan hyvin heittelemään tässä. Ja pintaa siellä vähän kallaa pistelleen, niin tästä on mukava lähteä kopaasemaan, että mitä tämä lampi meille tänne antaa. No niin, laitetaan seuraavaksi pyyntiin tämmönen kohosysteemi, eli laitetaan kohoon vettä ja sitten meillä on tämmönen reilu metrin pituinen tapsi ja tässä on sitten tämmönen terävä perhokoukku ja laitetaan siihen sitten mato syötiksi ja siinä on semmonen pikkuinen lyijypaino vielä, että saadaan se varmasti menemään alaspäin tuo syötti. Ja tarvittaessa saadaan pohjan tuntumaan, kun laitetaan pallo täyteen vettä, mutta laitetaan nyt tuohon välivetteen. Tässä on melko matala, melko kauas, ihan silmän kantamattomiin asti, niin pitää saada tuonne melko kauas lentämään, niin laitetaan tätä vettä ihan reippaasti. Niin eikä siinä, niin ruvetaan laittamaan mattoa koukkuun ja koukkuun madolla, että se tapahtuu sillä lailla, että katsellaan eka omaa silmään semmonen mukavan näköinen mato tuosta, semmonen oikein pullea ja mehevä mato siitä ja pyörätettäisiin sitten koukku sillä lailla, niin kuin laitettaisiin tuo kiki konsana, eli koukku maosta läpi. Sitten tuosta mutkan kohdalta pyöräytettä sitten koukku näkyviin ja sitten tuo vähän reilummin tuohon esille. Ja siinä se mato mukavasti näköisellä pyörii. Ja mato on paikallaan ja sitten voi laittaa vähän vettä vielä lisää tuohon kohoon. Niin saadaan tosiaan paremmin sitten lentämään tuo kohoon. Aukastetaan tuolta kohosta vähän noita reikkiä, niin saadaan vielä pikkusen. Noin, nyt siinä suurin piirtein puolet, niin lentää jo tuolla puolella ihan kohtalaisesti. Laitetaan sitten nuo tapit kiinni ja sitten ruvetaan suunnittelemaan heittoa. Katsotaan vielä mistä se on kiinni tuosta noin. Elikkä niin kuin sanoin, niin mahdollisimman kauas tuonne ja laitetaan tuohon hollille ja ei muuta kuin heitto. Noin, se on siellä puolessa lammissa suurin piirtein. Se annetaan olla siellä ja ruvetaan kohoa kahtelemaan, että milloin se alkaa siiman päässä vajota tuonne veen alle. Katoppa, se heti alkaa nykimään. Katoppa. Siellä on heti kalaa kiinni. Joo. Katoppa, tarttuhan se. Ei ole kyllä tämä iso kala tämä. Tästä päätellä voi heti sanoa, että kohtuullisen tehokas syötti tuon maton. Tämä kaveri ei ole kyllä
koolla pilattu, että tuota voisi olla isompi. Ja tuota melko syvälle on nimittäin hotkasut tämä, että katsotaan saadaanko me tätä pois. Soaha. Kalaa kasvamaan ja tuota katsotaan sitten missä kunnossa mato on. Tämä on ihan vielä ihan ok. Ok vielä eläväinen, niin laitetaan vähän vielä paremmin tuonne. Noin. Ei muuta kuin uutta heittoa. Heitetään samaan kohtaan. Silleen on itse tehnyt varmaan monta eri käyttäjäkuntaa, mutta tuota sitten kun se on vähän aikaa tuossa veen alla ollut, niin sitten on pikkuinen vastaiskuja. Toivot, että kala pysyy kiinni. Mitä pitempään se on, niin todennäköisesti sitä syvemmältä se myös koukku löytyy. Että jos kiire on, niin se ei aina mikään hyvä vaihtoehto ole, että siellä kiduksista aina kaivaa. Pysyy paha ainakin. Aktiivisesti kalastetaan, niin voidaan pitää vaikka onkia kädessä tai jos halutaan ruveta vaikka välipalan syöntiin, niin voidaan laittaa onki vaikka puuta vasten tuohon viereen ja katella, että milloin se kalaa tarttuu, niin siimat on koko ajan sitten veissä, niin emme hukka yhtä aikaa. Ruvetaan tätä seuraavaksi harrastelemaan tässä ja katella, miten kala rupeaa nappailemaan. Kello on kutakunkin nyt 2:30 yöllä ja tämä lampi itessä kierrettiin tuossa alkupuoliskolla läpi silloin kun saavuttiin tänne ja hyvinkin matalat rannat oli ja oikeastaan tässä sitten tämä alakuranta mikä oli, niin tämä oli tämä syvä ranta, niin tähän sitten tämä loppu tällä lammella sitten keskitettiin ja vähän semmoista pientä ahventa tästä meille kätteen jää, että ei isompaa onnistuttu tästä tällä kertaa saamme. Hieno paikka kuitenkin tämäkin. Tämä reissu itessä, mikä tänään tehtiin, niin oli vähän tämmössä uusien lamppe kokeilua täällä Hossassa, missä ei aikaisemmin ole käyty. Ja oli siellä seassa tosiaan niitä semmosia, mistä jonkinnäköistä vihiä aikaisemmilla reissuilla oli, mutta enimmäkseen tämmöistä vähän tutkiskelua täällä uusilla alueilla. Tulevien reissua ajatellen sitten olisi tarkoitus suunnata tänne Hossan maisemiin ja mentä semmoisiin paikkoihin, missä ainakin tiedetään tai oletetaan, että isoja kaloja ja nimenomaan niitä ahvenia sitten olisi. Niin tännepä olisi tarkoitus tulla ja pysykkähän tosiaan mukana seuraavaan ja jaksoja ajatellen, niin tiedätte minkälaista kalaa tätä onnistuttaa reissulta sitten saamaan. Mutta myö lähdetään tästä autolle päin, niin tykätkää videosta, jos oli mielenne ja nämä Hossan maisemat kiinnostaa, niin näitä mielellä lisää sitten tehdään. Ja laittakaahan kommenttia alapuolelle, että mitä tykkäsitte videossa. Ja myöhän nähdään seuraavan jakson merkkeissä sitten. Se on moro!